Tuleeko hyvä? Joo. Moikka ja tervetuloa pitkästä aikaa ruokaviikon pariin. Mä oon toivottu niin paljon, joten tosi kiva tehdä teille pitkästä aikaa tällainen. Ja tää video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Feelia-ruokakaupan kanssa. Meille nimittäin tuli Feelia-ruokalähetys ja tällä viikolla sitten sovelletaan paljon noita heidän ruokiaan ja esitellään myös teille, että miten älyttömän helppoja niitä on tehdä tässä arjen keskellä ja minkälainen suorastaan niin kuin arjen helpotus noin Feelian ruuat on. Ja tuttuun tapaan keskitytään taas noihin pääruokiin tällä videolla, eli lounaisiin ja sitten päivällisen kautta iltaruokaan. Tilautellaan myös välipaloja ja kerrotaan myös vähän, mitä me syödään tällä hetkellä aamu- ja iltapalaksi meidän arjessa. Tervetuloa siis mukaan! Aika paljon taas yhdellä videolla tulee olemaan ruokia. Ottakaa tästä inspistä ja kertokaa kommenteissa, mitä te olette syöneet tällä viikolla tai tänään. Niin myös me saadaan teiltä inspiraatiota arkiruokiin. Tämä alkaa nyt todella vahvasti, nimittäin mä ajattelin nyt syödä lounaaksi eilisen pizzan leftoverit, eli tilattiin sunnuntain pizzaa, niin ajattelin nyt sitten syödä nää, mitä mulla jäi eiliseltä. Mutta mitäpä sitä todellisuutta kaunistelemaan, tämä on ihan hyvä lounas nyt tälle viikon alkuun. Meillä on myös tänään kauppapäivä, niin saadaan sitten jääkaappi täyteen kaikkea hyvää. Nyt mä teen välipalaksi smoothia ja tässä on ainekset. Mä ajattelin, että mä teen niin ison satsin, että tästä riittää mulle huomiseksi. Eli mustikoita, mansikoita, molemmat kotimaisia, sitten pinaattia, sitten mulla on tällaista kaurajauhetta, kaurapuuteria. Mä en ole ikinä aikaisemmin tätä laittanut mihinkään, joten toivottavasti se on hyvää. Sitten maitoa ja yksi banaani. Tässä on tämän päivän ja sitten tässä on huomiseen, eli ihan täydellisesti riitti toi määrä. Kävin tänään salilla, niin nappasin vielä toisen välipalan tälle päivälle, eli tällaisen juotavan mansikkaproteiinipirtelyn. Mä teen meille tänään päivälliseksi lihakeittoa, eli kaksi tällaista Feelian lihakeittopussia. Ja sitten mä vielä tuunaan tätä lihakeittoa tämmöisellä savuporotuorejuustolevitteellä. Katsotaan minkälaista sitä tulee, mutta ainakin itse uskon, että tästä tulee tosi hyvää. Otetaan heti tää Feelia-ruoka apuun, nimittäin Tomin pitää lähteä tänään musiikkivideon kuvauksiin ihan tässä kohta puoliin. Joten mä rupean nyt tekemään tätä meidän päivällistä sillä aikaa, kun Tommi on hakemassa lapsia, niin saadaan ruoka mahdollisimman nopeasti pöytään ja Tommi pääsee sitten matkaan. Feelian ruuat on siis vakuumipakattuja valmiita tai lähes valmiita ruokia, jotka säilyy tarvittaessa jopa kuukausia, ihan vaan siis jääkaapissa. Me testattiin Feelian ruokia ekan kerran keväällä ja sen jälkeen jääkaapilokerossa on aina ollut näitä, eli meillä on koko ajan nopeasti valmistettavaa kotiruokaa jääkaapissa. Meillä on tosi tärkeää, että ainakin pyrittäisi syömään monipuolisesti arjessa, mutta sen on oltava myös helppoa. Feelian ruokakaupan ruokia on tosi helppo tilata suoraan kotiin ja sä voit valita Feelian nettisivuilta jonkin valmiin kotiruokaboksin tai valita vapaasti itse kaikki tilattavat ruuat, jolloin on helppo ottaa huomioon esim. Omat ruokarajoitukset tai allergiat. Ja sä voit tilata myös esim. Pelkkiä kastikkeita, jos just kastikkeet on semmoinen osa-alue, mitä sä et ehkä kerkeä tai jaksa tehdä itse. Eli tosi vapaasti voi valita, että minkälaisen setin tilaa kotiin. Ja voit ostaa yhden boksin tai tehdä jatkuvan tilauksen ja valita toimituksen esim. Viikon välein tai 4 viikon välein. Eli siis kaikki on tosi joustavaa. Ja mä haluan vinkkaa tämänkin, että Feelialta voi ostaa myös hävikkiruokaa -50% halvemmalla, mikä on musta ihan mahtava etu monella tapaa. Ja hinnat on muutenkin tosi edullisia, esim. Yhden perheboksin hinta on 46€ ja se sisältää 28 annosta, eli 7 ateriaa 4 aikuiselle tai 2 aikuiselle ja muutamalle lapselle. Ja mä haluan painottaa tätä, että Feelia-ruoan annoshinta on parhaimmillaan alle 1€ ja pahimmillaankin alle 2€, mikä on musta tosi edullinen lähes valmiista kotiruuasta. Mä tuunaan tän keiton savuporo tuorejuustolle ja nää kaikki Feelian ruuathan maistuu tosi hyvältä jo ilman tuunaustakin, mutta näitä on myös helppo tuunata ihan oman maan mukaan. Joten ihan rohkeasti kannattaa lisätä tänne sekaa ihan mitä ikinä vaan tykkää tai sitten voi toki syödä myös sellaisenaankin, sehän tekee siitä sitten ekstra helppoa. Ja sä voit testata ekaa Feelian ruokasatsia -10% halvemmalla koodilla MariaKoo, sillä sä saat siis 10% pois ekan ostoksen hinnasta. Kurkkasin tuosta keittiöikkunasta, niin siellä ne mun lapset ja mieheni taupertaa kotia kohti, eli just sain ruoan pöytään. Sitä on kaikkein ihanteellisinta, että oikeasti ruoka olisi tälleen odottamassa ja aika harvoin se onnistuu, mutta nyt tosiaan ei mennyt kauhean kauan. Lasten päiväkotihan on tässä ihan vieressä, eli Tommilla ei mene kuin se semmoinen 10-15 minuuttia, kun hän hakee lapset, niin oli kyllä niinku ihan huikeeta, että mä sain tämän ruoan valmiiksi siinä ajassa tähän pöytään. Tää oli ihan sairaan hyvää tää liha, oikeesti. Mä suosittelen kokeilemaan ehdottomasti tätä lihakeittoa. Toi porolevite sopii niin hyvin tänne sekaan.
Yleensä mä oon ainoa, joka syö aamupalan kotona arkisin. Lapset syö päiväkodissa ja Tommi ei syö aamupalaa. Ja mä syön aina samaa aamupalaa, eli aamupuuroa ja sit semmosen juotavan marjajutun. Yleensä mä syön aamupalan siihen 7 aikaan silleen, että mä kerkeen syödä sen ennen kuin mä rupean auttaa lapsia sit heidän aamupuuhissaan. Mutta tänään mä syön tämän vähän myöhemmin. Mä en kerännyt syödä tätä ennen kuin piti lähteä viemään lapsia. Nyt mun pitäisikin syödä tämän nopea ja mennä sit laittautuu, koska meillä on tänään kuvauspäivä kodin ulkopuolella, niin pitäis rupea pikkuhiljaa tästä lähteä. Tultiin kuvaa Porvooseen, niin ihan ensimmäisenä tultiin syömään, nimittäin me ei kerätty syödä lounasta kotona, niin startataan viikko sitten tällä tavalla, että syödään lounas ulkona. Siis spagetti on yksi lasten lempiruuista. Kysyttiin Islalta, mitä hän haluaisi syödä tänään päiväruuaksi, niin hän halusi spagettia. Että on aika tämmöinen helppo ja perussetti nyt, mitä meillä tässä on. Mutta musta olisi ihan mahtava kuulla kyllä joku semmoinen spagettikastikeresepti. Tähän me ollaan turvauduttu aika usein arjessa, mutta olisi kiva kuulla ihan joku semmoinen oma tekemä resepti. Jakakaa ihmeessä kommenteissa, niin otetaan sovellukseen. Oikein niin kuin tämmöinen hyvin perusmättö. Mutta tää maistuu kaikille. Mä laitan vielä tähän parmesaan itse. Mä teen nyt lounaaksi tämmöstä kasvislasagnettea, eli Feelian kasvislasagnettea. Yhdessä pussissa on 600 grammaa ja on arvioitu, että 2 erästä pussia riittäisi joko 4 aikuiselle tai 2 aikuiselle ja 3-4 lapselle. Eli silleen tosi hyvän kokoinen satsi. Periaatteessa ei ole pakko tehdä näitä molempia pusseja samaan aikaan, vaan sen toisen voi laittaa säästymään. Eli jos niinku muuttuu suunnitelmat tai ei tarviikaan, niin ei ole pakko tehdä molempia. Eli tämän kasvislasagnen pitää olla uunissa noin 10 minuuttia. Niin sitten kun mä teen nyt nämä molemmat, niin me voidaan syödä tästä sitten Tommin kanssa vielä huomenna lounas, niin me säästetään ihan sairaasti työaikaa, kun meidän ei tarvitse tehdä niin kuin joka päivä. Mä ajattelin, että sillä aikaa kun on tuolla uunissa, niin mä teen vähän lisukkeita. Elikkä teen näitä nyt ihan silleen reippaasti, että voidaan hyödyntää näitä sit kans tässä huomenna esimerkiksi. Muistaakseni meillä on tänään illalla keittoa, niin näin ehkä niin kuin keiton kanssa sitten oo käytössä, mutta niin kuin, että huomenna ainakin saadaan, niin säästetään sit siinä kanssa aikaa, kun pystyy tekemään vähän tämmöistä preppausta etukäteen. Tämä on muutenkin semmoinen ihan sairaan hyvä tapa säästää aikaa sit jostain toisesta kohtaa, kun tekee niin kuin periaatteessa useamman päivän tarpeisiin kerralla. Et meillä on sitä varten ihan tällaisia niin kuin astioita kans ostettu joskus keväällä. Niin nämä on ollut kyllä tosi käteviä tähän tarkoitukseen. Mulla on Instagramissa arvonta, missä voi voittaa tuollaisen Feelian ruokakaupan perheboksin. Ja siinä on 7 päivälle ruuat, 4 aikuiselle tai sitten 2 aikuiselle ja muutamalle lapselle. Ja ton kokonaishinta niin kuin oikeasti on 46 €. Eli tosi edullisesti saa koko viikon ruuat. Et joko niin, että käyttää ne kaikki sen yhden viikon aikana, eli syö joka päivä. Tai sitten, että laittaa niitä jemmaan, koska siis näähän säilyy ihan sairaan kauan, niin pystyy laittamaan sitten jemmaan niin sanotusti pahan päivän varalle tai sellaiselle päiville, kun ei oikeasti niin kuin ole aikaa tai jaksamusta tehdä ruokaa. Nyt on kaikki lisukkeet leikattu. Yksi lokeri jäi tyhjäksi, mutta ei se mitään. Tässä on kumminkin nyt parin aterian kaveriksi näitä. Tuossa on nyt semmonen vajaa 2 minuuttia, ennen kuin tuo lasagne on valmis, eli mä kerkeen just sopivasti siivoon nää. Oi, tää tuoksuu niin hyvältä. Eli tässä on nyt tämä mun annos ja sitten tänne jäi vielä näin paljon, eli tästä tulee Tommin lounas ja sitten siitä riittää hyvin meille huomiseksi. Ja mä ajattelin, että mä otan nyt tänään tämän kanssa kuitenkin, vaikka teen nyt lisukkeita, niin säästetään ne myöhemmille kerroille. Nyt laitan punajuurisalaattia, mitä me saatiin Tommin porukoilta. Sitä oli meillä vielä jäljellä. Kui helppoa, ihanaa. Tänään me tehdään Feelian lohikeittoa meidän iltaruuaksi, nimittäin mulla on tänään keramiikkakurssi, jonne mun pitää lähteä tossa ihan kohta. Joten tehdään tämmönen nopea keittoruoka, niin mä sitten kerkeen syödä kaikkien kanssa yhdessä ja kerkeen syödä ihan kunnolla, ettei tarvi vetää niinku autossa mitään banaania tai muuta, vaan saa ihan niinku kunnon ruoan ja jaksaa koko illan. Mun nimittäin kestää se keramiikkakurssi niin tonne 15-8 asti. Just kerkeen tehdä tän ja syödä ja sitten sinäkin lähtee ja siirtyy. Ja se on mun uusi harrastus. Mä oon tosi innoissani siitä. Se kestää näin koko syksykauden ja saa nähdä minkälaisia savitöitä mä siellä saan aikaiseksi. Eli tuolla pusseissa oli ainekset ja sit laitetaan nyt tää
liemi, eli vettä. Ja sitten meillä on tämmöistä ruokakermaa, mikä laitetaan tähän. Itsehän tosin en välitä liemestä hirveästi, mutta kaikki muut meidän perheessä tykkää siitä tosi paljon. Mä voisin niinku syyvä tän ihan tälleenkin. Siis me rakastetaan koulunäkkäreitä. Mä muistan, että mä koulussakin syin näitä aina ihan sairaasti. Niin pakkohan näitä on sit ostaa kotiinkin aina. Ja syödään nyt näitä sit kans tos keiton kaverina. Hei! Onko hyvää? On. Mä vielä jälkiruuaksi käyn viemässä lapsille näitä porkkanoita. Meidän iltapalat on todella tylsiä. Yleensä me syödään leipää, muroja. Mitä me tommi syödään iltapalaksi? Leipää. Leipää. Ehkä jotain jogurttia kenties. Et jos teillä on jotain inspiroivia iltapalavinkkejä, niin otetaan mielellään vastaan. Niin, ja sit mä juon kamomilla teitä. Mulla on tänään sairaasti tekemistä, ehkä vähän liikaakin. Aikatauluttanut tälle yhdelle päivälle, niin on tosi kiva, että tää on valmis tää ruoka. Ja tosi nopeasti nyt saa tästä vaan kaikki ainekset tehtyä. Tällaisena hetkinä aina kiitollinen siitä, kun on jaksanut tehdä valmiiksi. Mä teen tämän välipalon nyt näistä aikaisemmin pilkotuista aineksista. Tää on jotenkin mun ihan älytön lemppari. Mä laitan tähän vähän sitä, mitä nyt löytyy, niin kuin kasviksi. Sitten mä laitan aina cashew-pähkinöitä. Sitten vähän oliiviöljyä ja fetakuutioita. Siis niin perus kuin ollaan voi, mutta ihan sairaan hyvää. Tänään me tehdään päiväruuaksi tämmöstä tonnikalavuokaa. Elikkä me ollaan versioitu tää tosta tonnikalapastaista, mistä me tykätään tosi paljon. Niin tää menee nyt vaan uunivuokaa. Tässä on perunasipulisekoitus. Sitten on tomaattipyrettä, sitruunamehua, koskenlaskija, viherpippuri, tuorejuusto ja sitten pari purkkia tomaattitonnikalaa. Ja sitten pinnalle tulee juustoraaste tai voi laittaa kokonaan sinne sekaankin, mutta meillä on nyt jämänä tämmönen vajaapussillinen, niin tää riittää sitten vaan tuohon pinnalle. Laitetaan vielä tämmönen tuonne sekaan. Tää löytyy meillä jääkaapista, tämmönen vähän niin kuin jämäksi jäänyt, niin saadaan se nyt hyödynnettyä tässä. Tää viherpippuri tuorejuusto maustaa tämän vuoan ihan törkeen hyvin, eli tähän ei tarvii muita mausteita sit laittaakaan. Noniin, ja sit vaan uuniin. Ja tähän kaveriksi me saadaan sitten niitä aikaisemmin pilkottuja tomaatteja, kurkkuja ja salaattia. Niitä riittää vielä hyvin tuohon sivuun. Oltiin liikenteessä, kun tultiin Fafasiin syömään. Molemmat otettiin toi fetasalaatti. Nyt sit odotellaan hetki. Tehtiin vielä vähän aikaa tuolla kaupungilla töitä, joten napattiin välipalat vaan tähän matkalle mukaan, niin voidaan sitten suoraan jatkaa töitä, kun päästään kotiin. Mä oon ihan poikkii. Mä ajattelin, että tänään testataan toi Feliaan pyttipannu. Ja sen kanssa tehdään sitten tällaisia särakasviksia. Meillä on tämmönen tosi iso niin kuin säkki näitä. Eli tässä on 2,5 kiloa. Ja mä ajattelin, että me voidaan hyödyntää näitä koko viikonlopun ajan, koska meillä ei näistä niin kuin esivalmistetuista lisukkeista ole enää kuin toi porkkana rasten jäljellä, mikä syödään siis tänään. Niin nyt mä tästä sitten lohkon tähän pyttipannun sekaan kanssa osan ja loput syödään viikonloppuna. Eli nämä avatut pakkaukset säilyy sinne 3-5 päivää, ihan niin kuin mikä tahansa muukin kotiruoka. Siis mun panostus tälle ruoalle tänään on huikea yhden paprikan ja sipulin pilkkominen. Mä ostin illaksi vähän sipsejä, mutta mä himoitsin näitä niin paljon, että mä avasin näitä tuossa aikaisemmin alkupalaksi. Söin muutaman sipsin, mutta tässä on sitten vähän iltaherkkuja. Tulkaa lapset syömään. On kyllä tosi hyvän näköinen setti näin pienellä vaivalla taas. Meillä on tänään tämmönen leftover lounas. Elikkä mä syön tuon tonnikalavuokaa tuolta torstailta, sitä oli jäänyt vielä yhden satsin verran. Ja sitten osa syö pyttipannua eiliseltä. Eli vähän sitä, mitä tuolta jääkaapista vaan löytyy, kuha saa maha täyteen. Me syödään tänään välipala ulkona, joten me otetaan tämmönen hajarainen satsi kaikenlaisia eväitä mukaan. Elikkä banaaneja, rotskupirtele jollekin jommalikummalle aikuisista, sit pähkinöitä, lapsille pillimehut. Ja nää pakataan kassiin mukaan, niin ei tarvi sitten välipalan takia tulla sisälle erikseen. Me tehdäänkin nyt patatikuokoskeittoa ja tätä on kehuttu hirveästi. Mä oon ihan hullu kasviskeittojen ystävä, joten innolla odotan, että miltä tää maistuu. Eikä tehdä nyt mitään muuta. Että tätä ja leipää vaan. Tää on hyvä. Vähän suolaa tästä joskus. Nyt kurkkuja hakaa. Sä oot kurkkuus jälkiruoksi.
Oli hyvää. Bataatti maistuu aika vahvasti ja sitten tietenkin toi kookos. Kookos on semmonen, mitä mä en ole aikaisemmin laittanut mun omiin kasviskeittoihin, joten se oli tommonen kiva uusi makuyhdistelmä. Broilerikiusaus ja pinaattikeitto jää meiltä nyt tällä viikolla yli, mutta ei se haittaa, koska nämäkin säilyy kuitenkin vuoden loppuun asti, joten me voidaan syödä nää vaikka ensi viikolla tai ensi kuussa tai joululomalla. Joten mä laitan nää nyt tänne jääkaapin lokeroon, koska nää säilyy tosiaan ihan jääkaapissa. Tänään me tehdään brunssi ja se toimii vähän samalla niin kuin lounaana. Meillä on lapsille yökylä vieressä, joten tehdään semmonen brunssi, mikä on myös lapsille maistuva. Moi! Miten sä ootat? Mä tykkään laittaa kaikki ainekset valmiiksi, eli tässä on maitoa, sitten on sokerit, jauhot, voita ja mitäs monta kananmunat on tuolla vielä? Joo, eli me tehdään tuollaisella valion ohjeella tommosia peltipannukakkuja, se on niin helppoa. Okei. Hei, oot sä mun apuri vai? Joo. Okei, no tuppa seisoo siihen kunnolla. Ensin pitäisi kaataa kananmunat ja pitää varoa, että sä et vaan kaada kaikkea lattialle. Mä laitan nämä kuivat ainekset keskenään vielä. Saanko maistaa? Et sä maistaa? No kun sä saat maistaa sit sitä pannukakkua. Mä en totta maistaa. Se on vaan jauhoa ja sokeria ja sit siellä on suolaa. Mä en sokeri. Apua, apua, Elia maistaa. Sokeri. No niin, kiva. Sä oot nyt maistanut sitä. Hyvä. Tuleeko hyvää? Joo. Tarviiko tää ihan lappuun? Joo, laita vaan kaikki. Elikkä täällä on nyt yksi banaani, pari desiä mansikoita pakkasesta, sit siellä on 2 desilitraa appelsiinimehua, sitten 2 kourallista pinaatinlehtiä, sit pari ruokalusikallista sitä kaurajauhetta ja sit tommonen yksi kreikkalainen jogurtti. Ja nyt laitetaan vielä maitoa, niin saadaan siitä vähän semmoista vetelämpää. Tommi vielä paistaa muille kananmunia. Mulla on tässä valmistellaan siis pari kananmunaa, proiskuu, sitten mausteita. Ja sitten on pannukakkuu, kermavaahtoa, smoothie, mansikoita ja vesimeloni ja sitten pari jogurttia lapsille. Nomii. Lapset saa välipalaksi kaakaoa ja sitten tällaista oivallusleipää. Sitten mä itse juon sen smoothieämään, mikä meillä jäi tuosta brunssilta ja syön pari palaa sämpylää. Tänään me syömään päivälliseksi Feelian karjalanpaistia ja perunamuusia. Mä tykkään karjalanpaistista tosi paljon, mutta mä en ikinä jaksa tehdä sitä itse. Eikä oikein jaksa Tommikaan, niin innolla odotan, että miltä tää maistuu. Sitten meillä on perunamuusi ja sitten meillä on näitä säräkasviksia näin paljon, niin tehdään nyt näitä ihan reippaasti kanssa siihen kylkeen. Ja tää perunamuusi ja sitten noin säräkasvikset, ne menee yhtä aikaa uuniin. Ja ihan ekana menee toi karjalanpaisti, koska se pitää olla vähän kauemmin. Mutta ei senkään tarvii olla 20 minuuttia, eli todella vähän. Niin kuin verrattuna siihen, että jos tekisi alusta asti kaiken itse. Mutta kaiken pitäisi olla noin 1.5 tunnin päästä valmis, eli aika niin kuin nopeasti saa tämänkin, vaikka tämä on ehkä näistä kaikista tällainen niin kuin aikaa vievin. Laita vielä pari nokaretta voita tähän, niin ne sulaa sitten kivasti tuonne perunamuusin sekaan. Tästä jää vielä yhteen ruokaa nyt yli näitä sarakasviksiin, niin me sitten syömään nää tuossa alkuviikosta. Ja nämä Feelia-ruuat sujuvoitti meidän viikkoa tosi paljon tällä viikolla. Saatiin enemmän aikaa olla perheen kanssa, saatiin enemmän aikaa töille. Ja mä kerkesin mun harrastukseen ajoissa. Feelia-ruokakaupassa tilaaminen on tosi helppoa ja tosiaan ruuat toimitetaan suoraan kotiovelle ihan kaikkialla Suomessa. Käy tsekkaamassa videon alta löytyvä linkki ja hyödynnä ihmeessä alekoodi MariaK, niin saat ensimmäisestä tilauksesta sitten 10% alennuksia. Ihanaa, jos tykkäsit videosta, näitä ruokajuttuja on tosi kiva aina tehdä teille. Me nähdään seuraavalla videolla. Moi moi!